Juu. Pikkuhiljaa olen, joo, tulos. Mä pakkaan tavarat vaan tästä näin, kato, ja sitten... Et ikinä usko. Täällä on kauhea pääkalakeli ja meikäläinen meinaa liukastuu banaani. Ei oo mikään ihme, vaikka olis mennyt ligamentit polvista. Juu. No, vartin verran varmaan. Joo. Mä pakkaan nää tavarat tästä pikkuhiljaa. Lämmitäks sä mökkiä siellä? Noniin, joo, ei siinä mitään. On, totta kai talvikuvit, juu. Ja luistonesto on pantu pohjiin. Kaikki aurinkorasvat, mitä vaan liian löysin. Ei sitä kato tiedä, jos ollaan ketara tojos siellä, niin pitää olla aurinkorasvat pohjissa. Jep, kyllä se tästä vielä kirkastuu. Se on asennekysymys kuulemma meikäläisellä on aurinkolaiset päässä. Mä lähden tulee. Hei, niin, et sä varmaan oo sitä juttua kuullut, kato kun meidän bändin basisti. Eero, niin, se oli kato ollut tuolla pohjoisessa. Se oli mennyt sukset jalas rinneravintolaan, kun se ei saanut kato omatoimisesti niitä auki. Ja et ikinä usko, kenen jaloista ne sukset kuitenkin löytyi sitten.